on hyvä käsitöis. Joka kerta tulee. Kuoleman kauniit kummut ja paukkuva peräsin. Tuulalla on tuulahtava pöösoona. Toiset pelaa CS, mä pelaan piere ja arvaat. Turpa kiinni tai mä revitän sun pilhun mun päähän hatuks. Mitä vittua sä siellä känsiäsäs pyöristelet, Jeesus jerusalamilainen? Lokit on kermapurkkeja, joil on siivet. Minun lempilaulaja on vittuni juusto. Kasteljoonikannulla kostuttaa rehottavaa ja härskiintynyttä rahkapiirakkaa. I fuck you in my ass ja sen jälkeen lähettiin kävelemään käsikädessä usvaista polkua pitkin kohti auringon nousua herra Nikoliina Kakkelin kanssa romanttisesti espanjalaisessa liukuvoid-tehtaan reunaa ja samalla Hernando, Nunnavuoren isokullisin pastori, siveli margariinia minun napaseloon. Mietin vaan, että uskaltaakohan tässä kohtaa pierasta, kunnes mulla tuli rekkamiehen pastilli pikkuhousuun ja pakarat liimautu yhteen ja musta muuttu muumimamma. Kim kant ass iön. Tiedätkö mihin hipit pääsee kun ne kuolee? Pajatiisiin. Kelaa kun laittais Osterin pannulle ja ottais sen heti pois ja laittais jääkaappiin. Ja sit laittais siitä lehteen kuvan Osteri Ossista. What's up pimple pope sneakers? Laitetaan mustikoita gondoomiin ja gondomit jalkaan. Antaa olla 3 viikkoa ja sitten sulla on valmiit viini. Goutsepami. Ei mulla muuta. Ja sitten Kaira Samuli. Harrastan baarkourailua. Elikä kourin miehiä haaroista baarissa. Nyt lausun loitsun Ollehil, Jaavi, Tunrun, Kari, Suukullisetä. Mentiin sitten Rauskin kanssa ulos teelle, pusikkoon ja pyyhittiin toistemme hihoihin. Pehmeä jänis, jähme, no joo. Sylki on niin sitkeet et ihan ku sikiöit sylkis. Ku kebab menee väärään kurkkuun, niin tulee yskendö. Makkara on muuten täytetty peräsuoli. Tiesitkö? Vastaa luuton homo. Pitää varmaan kaivaa kuoppa ja heittää sinut itseni sinne ja heittää kekkilät päälle. Terttu tädin kutuvittun napsaa. Taas tulee kannabiksen hajua ikkunasta sisään. Hemmetin tuuttitupakan tupsuttelijat. Eräs mies kysyi minulta kerran, että saako pillua. Vastasin, että en minä mikään ennustaja ole, no enhän mä anna jos ei pyydetä. Myyn sut FB-marketissa Triangelina ku oot niin illuminati. Aatelkaa kun putois tampoonin naruista stringit. Poltan Chewbaccon purutupakkaa. Rajun Ronjan riistaisa runttu. Ramen nuudelit leikattu raamatun kannesta. Uskopuhetta mutta paskon. Banjo haisee ja paskat soi. Ku kuolee niin sit vaan epäilää. Exactly dixactly. Nyt päästän teidät taas jatkamaan paskaa elämäänne. Nähdään taas ensi jaksossa. Kuolemiin.